Okei, eli nyt on semmonen juttu, että vedetään finaalikunniaksi puolitoista minuuttia, eli vastaukset. Eli paljon settiä luvassa, toivottavasti myös tiukkaa. Shoguni voi aloittaa. Meikänä on nyt aikaa, puolitoista minsaa, tätä vitu äijää kyllä mulla dissaa. Jep, tää oikeesti on mun haippimäni. Tää jävä hävis etukäteen, se kaikki näki. Että tällainen väkis ei tuu mua ikin servaa. Ei tuu edes tää vitu kertaa. Tää on 4. rundi kun meikä täällä lavalla. Ihan sama servasta tavalla kuin vitu lavalla. Jou, tulla samasta mestasta krunasta. Vittu se on ihan kingimesta, jep. Jävä tietää, sulla on päässä sukkainen housut. Ota ne pois, niin sun tukka on nousus. Koska jävä nousee vittu karvat pystyy. Se on juttu mihin meikäläinen pystyy. Et kun meikä vittu servaa sua mun takapihan, niin sun iho on ihan kananlihan. Koska oon vittu ihan vihanen äijä. Joo, sä oot mun mielestä vittu limanen äijä. Joo. Sulla on vittu Reebokin paita. Ääni kun mun kengät, minä servaan sua aina. Ei oo siinä mitään rajaa. Ei ihan sama vaik joisin siksi bissei polttaisin pojaa. Koska jävä on kuitenkin selvinpäin. Mutta meikä voittaa ja se on nyt selvin näin. Joo, selvä juttu, ihan sama. Ja jävä on mun tuttu, mut on. Ei vittu näin voi sanoa, ihan sama. Mä kummitaan systerit panoo. Nimi 91, se on mun ykkönen tyttönen. Vittu jep, Noni vittu Claudia. Shit. Mitä selitäsit puijasta? Puolitoista minsaa on vaikeet, antakaa iso kättä nyt, tää on finaali kuitenkin. Yes, ja biitti käyntiin. Meikäläinen on sun kaveri, mun ne sun biisit, meikäläinen ne sanelit. Mä tein kaikki jutut valmiiksi, ja jos sä haluat enää jotain suuhun mun pallit. Koska sä teet sitä ilon mieli, Pefoni possu sun päälle, se ei mis vittu kieli. Ja oli sun pää, nyt se vittu kova, Pefoni possu koko vittu kallio omaa. Miks sä tukkannut vittu pelle, meikä tuli täyttä. Sori, olis ne henkilökohtainen. No mitä vittu toivoisen vuoroa sä kostat ne? Joo, kiva huivi, mutta haluatko sä tietää meikä sun nyt siis ja pitää keksi jotain taas. Pefoni possu menee nyt vankilaan, koska on jäävytö. Todellakin, Pefoni possu sana on laki. Kiva, mieti jotain nyt valmiiksi. Sun tyttöystävä on meikäläisen henkkootmalli. Mä sitä nussiin mun sängyssä. Kaikki tietää miten tää battle tulee vittu päätymään. Kiva tuplaus uudestaan. Pefoni possu voistaa oma omin huudella. Ja koska tää biikki loppuu, Antto Keskinen takas vittu koppuu. Joo, mä muutin pois Helsingistä. Täällä sulla ei oo mitään. Yes, sitten on toinen kierros, Shoguni vastaa. DJ Spitachi. Vaan siksi et käytä kun rimeeni mimmit sulle kostuu. Ja ne mimmitkin on jotain alaikäisiä sokeita. Siikaa sossu pokea himassa. Ja sitten kela että jamesi. Ei todellakaan enää ole mun kaveri. Meikäläinen lähti kostaa jäväne. Tuossa lähti heittää tällaista roskaa. Joo, et oo todellakaan enää meikki hoippiäjä. Et oo vittu meikäläisen raavan apina. Joo, sä sanoit et mun bisei sama fanitat. Todellakin fanitat, nyt julkisesti. Meikäläinen pääs sun mutsiikka seksi. Joo, hei kunnon pano. Sun siskokka tupla pano. Sitä meikäläinen aina janoo. Jep, ja sitten kun sitä saa, mä voin sanoa sulle, että ei totuttu tule mitään lisää maa. Tähän näin, vittu mä jää, vittu räin sun päähän niinku fucking. Eikä maailman paskin finaali, ihan sama. Jävä on niin hinaari, ihan sama meikäläinen sulle vittuille siksi, koska sä oot tollanen vittu vittujen. Vittu Rangersin lukee sun paidassa. Ja tuu hävi mulle aina
vaan. Kyllä sä tiedät kuka on Mängimajan mestari. Sä voit painua vittu takas sinne eskariin. Jos vittu sä oot noin vihanen, sun mutsi meikäläiset tikkiä imaile. Sä voit sanoa sille moi Majames, betonipossu tuli tänne nosta ylös sun hame. Tosi kiva, siellä on pimppi siellä, betonipossu mitä vittu jätkä on mun tiellä. Lähden teitä sinne mistä tulitkin, nyt on vittu kesä maana ollut korjaa sun sulit. Kiva, on niin kuumaa, Antoni sä tyttö ne vittu mitä huuhaat. Miksi sä oot niin vihanen? Ja jos totta puhutaan, niin kyllä mä oikeesti susta vihailen. Ja tässä menee kohta ääni, betonipossu, ihan se kääli. Koska on valmis tiputtaa kunnolla, jos sä haluat tietää faktat, mä lustin sun mummoa. Ja vittu kova, niin kuin mä sanoin, mä koko lava vittu omaa. Ja kaikki on mun puolella. Mä selvä Antoni, nyt huolella. Ja onks tässä on aikaa, betonipossu lähtee sun himaan sun mutsiin naimaa. Eiks sä tuppua mua ajoissa? Anton Keskinen koulussa, vittu myös siis pajoissa. Kun sä tietää itekin, Anton Keskinen tulevaisuuden hipsteri. Ja ihan mikä vaan, pakko sanoa sun setti on aina vittu samalla, joo. Tää on mulle yritys, mutta panikat liikaa vaan tyhmys. Keksi joko oma tyyli, betonipossu vei sun mutsi mummo sekä sun nyyli, joo. Täysin sukkahousut päässä, betonipossu ei katsota mitään säästä. Joo, mulla on päässä sukkahousut, betonipossu ei sut potkitaan vittu koko koulusta.